Terve! Juomatestissä tällä on lokalikes, sunnyshakes ja makuna blueberry vanilla. Eli mutsiskaa ja vaniljaa pitäisi olla. Kyllä siitä tulee tommonen mustikan ja vaniljan tuoksu. No, sitten maistamaan. No vanilja tuossa ehkä enemmän maistuu. Hirveästi ei tuota mutsiskaata sieltä en erota. Mutta aika lailla tämmönen tyypillinen kivesvesi. Ei nyt mitään hirmu erikoista. Että makua saisi olla näissä aina enemmän, niin annetaan tälle nyt arvosanaksi. Annetaan 1,5/5. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.